lapsuusystäväni. Kun katsot menneeseen, mustaan, synkkään, pimeään, kauhujen öihin, muista tähtemme valo. Et koskaan ollut yksin. Lapsuusystäväni, tähdellämme kohtasimme, etsimme toisiamme täällä maan kamaralla, pimeässä, yksin. Etsin sinua, sinä minua, minun lapsuusystäväni. Mutta lapsuusystäväni, tähdellämme kohtasimme, sillä löysimme lopulta viime hetkellä toinen toisemme. Kumpikin elämän sirpaleina. Ja saimme voiman selviytymiseen. Lapsuusystäväni, kun katsot mennyttä, näet yön kahleet, kauhun hetket. Muista aina tähtemme, meidän tähtemme valo, joka kertoo sinulle, et ikinä ollut yksin. Sillä lapsuusystäväni, olit kaipauksessani pienestä asti. Etsin sinua kaikkialta, kunnes löysin sinut, oma kultani, pikkuenkelini, lapsuusystäväni. Lapsuusystäväni, anna siis tähtemme valon, rakkauden hehkun, loistaa pienimpiinkin sielusi menneisyyden sopukoihin, koskettaen. Parantaen sinua ja tuoden esille kaiken. Lapsuusystäväni, rakastan sinua ja tahdon oppia tuntemaan sinut läpikotaisin niin perusteellisesti kuin toinen toisen ihmisen voi. Ja antaa saman itsestäni sinulle. Lapsuusystäväni, kun katsot menneisyyttä, älä siis katso, mitä olet menettänyt, mitä vaille olet jäänyt, sillä siten menetät tämän hetken, nykyisen ja tulevan. Vaan lapsuusystäväni, muista tähtemme valo, rakkauden hehku, joka on kirkkaampi kuin kaikki se pimeys. Sillä rakkauteni on saartanut sinut kaikkialta ja tullut sisällesi. Lapsuusystäväni, rakkauteni on kietoutunut ympärillesi, täyttänyt sinut. Se on täyttänyt koko maailman kaikkeuden. Ei ole paikkaa, minne voisit mennä, missä ei rakkauteni olisi mukana aina. Lapsuusystäväni, kosketan, hivelen sinua rakkaudellani, hellin ja hyväilen sinua kunnioittavasti sinun ehdoillasi. Anna kosketukseni parantaa sinua hellyydellään, hivelevällä rakkaudellani. Mutta muista aina, haluan vain suojella sinua rakkaudellani. Lapsuusystäväni, kun katsot mennyttä, etsi sitä, mitä mahdollisuuksia se on sinulle antanut. Sillä kaiken pahan voi aina kääntää siunaukseksi. Ja muista myös, näe. Rakas lapsuusystäväni, oma mussukkani, oma kultamuruseni, suloinen pikkuenkelini. Että ilman menneisyyttä emme olisi kenties koskaan kohdanneet, löytäneet toisiamme. Lapsuusystäväni, olen aina kanssasi meidän tähdellämme, ja rakkaudellani olen ympäröinyt sinut. Olen turvamuurisi, ja teen aina kaikkeni suojellakseni sinua, rakkaimpani. Lapsuusystäväni, muista aina minun sanani,
kun sinulla on paha olla. Saadaksesi voimaa, kun sinua pelottaa. Saadaksesi rohkeutta ja uskoa, kun mennyt painaa. Sillä sylissäni olet turvassa. Olet viaton, syytön ja rakkautemme puhdistaa meitä molempia. Sillä se rakkaus tulee Jumalalta. Toinen toistemme sylissä, lähellä toisiamme, saamme lohdutusta, voimaa ja turvaa. Muista tähtemme valo, lapsuusystäväni.